Henri Toivomäki saavut eilen Kuopioon allekirjoittamaan tuoreen pelaajasopimuksen. Minkä takia Kuopion palloseura? No, se vaikutti hyvältä vaihtoehdolta tässä vaiheessa. Ja just sitten, mitä jutteli Honsun kanssa ja Peten kanssa, niin se antoi tosi hyvän kuvan. Ja vaikutti niin kuin, että tässä vaiheessa se osui hyvin molemmin päin. Ensimmäiset harjoitukset takana, että Kuopion palloseura pelaajana. Miltä se vauhti sillä reenissä tuntui? No ei, oli hyvä treenit, että hyvä tempo ja hyviä äijikentällä, että ei se niinku oli korkea taso, vaikka oltiinkin vähän vaikealla alustalla, varsinkin itselle, kun ekaa kertaa oli taas pitkästä aikaa tuolla Kuopiohallissa. Onko se Kuopiohalli muuten? Kyllä. Joo, siellä. Niin. Se haki vähän ehkä itsellä, mutta oli hyvä setti. Peten tuossa jo mainitsitkin, mutta onko joukkueessa muita tuttuja pelaajia? No ei ole lähemmin tällä hetkellä, että Pete on pitkän ajan takaa tuttu, että muita ne ei ole. Minkälaista vaikuttanut uusi päävalmentaja Jani Honkavaara on jättänyt, joka otti kerennyt jutella enemmän tuosta SKV:n roolista? No se, mitä puhuttiin ennen sopimusta jo niin kuin puhelimessa ja ihan yleisesti Fudiksesta, niin on jäänyt tosi hyvä kuva, että on tosi niin kuin järjestelmällinen ja kertoo selkeästi, että mitä haluaa pelaajilta, ja se näkyy niinku, se tekee niinku oman toimimisen sitä aika helpoksi, että tietää tavallaan mitä halutaan. Eli on siis jäänyt niinku tosi hyvä kuva yleisestikin niinku taustoista ja toiminnasta, että on ollut mukava tulla mukaan. Että roolista ollaan nyt siis ollaan juteltu jotain, mutta että sen sit näkee, että miten kaikki menee, mutta että idea olisi pelata topparia, mutta että niin kuin on ennenkin ollut vähän allrounderina, niin eihän sitä koskaan tiedä, että se on hyvä, että pystyy pelaamaan montaa paikkaa. Edelliset 2 vuotta vetit Norjassa, millaiset vuodet tuolla oli? No ei, siellä oli 2 huikeita vuotta niin kuin joukkueena, että molempi vuosi rikottiin ennätyksiä ja nyt sitten oli huikea, että saatiin mitalia. Oltiin cupin finaalissa, että harmi, että se hävittiin. Mutta totta kai se toinen vuosi oli vähän vaikeampi sitten, että jalkamurtoja oli sitten sivus loppukauden, kun ulkomaalaiskiinti oli täynnä eikä kerennyt siirtymään mihinkään. Mutta että kaikin puolin ne oli muuten huikea seura, huikea joukkue, että varmaan yksi parhaista joukkueista, missä on ollut, koska niin kuin yhtenäisyyden puolesta ja toiminnan. Se oli hieno olla osa sitä, että kuinka paljon nekin on mennyt eteenpäin seurana ja muuta. Viimeisen vuoden aikana ei tosiaan hirveästi pelejä alla. Minkälaisessa fyysisessä kunnossa olet ja miten olet pitänyt kuntoa yllä? No ihan hyvä se, että siis kyllä siinä kuitenkin sitten pelas noita kakkosinkin pelejä. Että koko ajan on tullut sillain minuutteja, mutta nyt on sitten vähän pidempi tauko. Muuten on tuntunut niin kuin kroppa hyvältä, että ei ole ollut ongelmia, että vaikka on ollut kovia viikkoja tai muuta. Että pari ekaa päivää se nyt ottaa, että tottuu alusta ja muuten, mutta muuten on tuntunut kyllä niin kuin hyvältä. Mitkä on vahvuutesi pelaajana ja missä näet vielä kehitettävää? No on ainakin nopea, hyvä avaamaan peliä, niin kuin pallon pelaaminen maassa, että löytää välejä ja muuta. Että se on niin kuin vahvuus ja ei nyt varmaan ihan huono puolustamaakaan ole, kun sitä on tehnyt koko elämänsä, mutta että totta kai aina siis heikompi jalkahan aina voisi olla parempi. Et se on varmaan yksi, että se avaisi sitten vielä lisää mahdollisuuksia sen suhteen. Et se on ainakin yksi ja näin. Olet tosiaan pelannut laitapakkia, toppareja jopa keskikentällä, mutta mikä se on se mieluisin pelipaikka ja minkä takia? No vähän pelannut varmaan 50-50. Uran niin kuin pakki ja toppari, että sitten siellä on niitä keskikenttäpelejä väliset. Et kyllä mä itse tykkään pelata topparia, varsinkin siinä vaiheessa, kun pidetään palloa, niin se on huikea rooli, mutta että ei ole siis, sillä ei ole mitään valittamista, vaikka pelaisi pakkia, mutta toppari on ehkä se oma mielipaikka. Minkälaisia tavoitteita olet asettanut tulevalle kaudelle? No ei, siis pääasia on vaan, että voitetaan mahdollisimman paljon pelejä. Et se on oikeastaan ainoa, mikä merkkaa.
merkkaa ainakin itselle, että totta kai tavoitteet pitää asettaa myös henkilökohtaisesti, mutta pääasia on kuitenkin vaan, että voitetaan. Ja se on paras sitten kaikille. Tosiaan monta ulkomaanreissuja takana. Vieläkö haluja ulkomaille ja mitkä noin muuten on vielä ura-aikana tavoitteet? No siis joo, ei tässä nyt vielä varmaan mikään ikä loppua, että katsoa miten hommat menee. Että ei ole mitään sitä vastaa, vaikka jatkuisikin ulkomailla sitten myöhemmin, mutta tässä on kuitenkin vielä kautta edessä, että eipä se sillä lailla niinku mielessä pyöri, että pitää vaan painaa hiileä ja duunia. Niin. Vielä loppuun terveiset kuopiolaisille ja KuPS-faneille. No ei mitään, nähdään perjantaina nyt sitten toivottavasti, että ekan kerran. Ei muuta, sinne vaan kaikki paikalle.